Omatoimirakentajan tulee ottaa huomioon monta asiaa tämmöisissä isommissa kohteissa varsinkin, eli no miksei pienemmissäkin. Ensinnäkin sun pitää kaikki aloittaa siitä tontista, koska se tontti määrittää paljon asioita siitä sun projektista. Se määrittää paljonko se saat rakentaa, minkälaiset etäisyydet saa olla rannasta, ja se etäisyys vaikuttaa taas siihen, että minkälaiseen maaston kohtaan tulee rakennus, joka määrittää taas sitä rakennuksen mallia ja kaikkea. Ja sitten tärkeää on se rakennuksen toimittaja. Pitää olla luotettava, ja annat rahas kuitenkin jonkun toisen käyttöön ja sitten se muutut tavallaan niin kuin matkustajaksi sen jälkeen. Et sun pitää voida luottaa siihen, että tavara tulee niin kuin se on sovittu, se tulee ajallaan ja semmoiset jutut. Sitten sun pitää ottaa huomioon, että se löydät, varsinkin kesämökki tulee monesti vähän kauemmas semmoisista niin kuin isommista kaupungeista, niin sun pitää löytää sieltä niitä maanrakentajia, ellei ole sellainen itse. Sun pitää löytää sinne niitä sähkömiehiä, sun pitää löytää sinne niitä tekijöitä moneen eri asiaan, niin sun pitää selvittää ne, että mistä se saat, kuka sinne pääsee. Ja siitä päässäänkin siihen, sun pitää ottaa huomioon aikataulutus. Eli monestihan se menee just niin, että sulla on sovittu se joku, että no sähkömies pääsee sulle nyt tällä ja tällä viikolla maanantaista torstain. Sulla pitää olla siihen päivämäärään mennessä kaikki valmiina sitä sähkömiestä varten. Se ei voi vetää sinne piuhoja, jos ei sinne ole tehty seiniä. Siellä on niin kuin tämmöiset jutut. Eli se aikataulutus on äärimmäisen tärkeä, että siitä pitää pitää tiukasti kiinni. Sen jälkeen sun pitää ottaa huomioon se viimeistely koko siinä asiassa, että minkälaiset ne sun pihat tulee olemaan. Ja se pihahomma kannattaisi mielellään, itsekin opin oman projektin aikana, että olisi pitänyt vielä selkeämmin suunnitella sitä pihantekoa jo ennen sitä koko rakennuksen aloittamista. Mulla oli onneksi pihasuunnittelija ja ilman häntä olisin ollut kyllä niin kuin ongelmissa, mutta mun olisi myöskin itse pitänyt vielä enemmän ajatella sitä asiaa, niin silloin mä olisin voinut varautua siinä rakennuksen aikana, että jos vaikka aiotaan tehdä kivipengerrys, no ne kivethän pitäisi viiä sinne paikalle, minne ne kivet on menossa silloin, kun sinne vielä pääsee. Eli itselläkin kävi sillä tavalla, että kun rakennuksen järven puolelle haluttiin kivipengerys tehdä, niin mun olisi niin kuin rakentajana pitänyt silloin ajoissa, kun siinä vielä ajettiin koneilla, niin viedä niitä kiviä sinne enemmän silloin. Sitten kun sieltä lyödään rakennusta päälle ja paikkoja umpeen, ettei välttämättä pääsekään enää, niin sitten se muuttuu aina hankalammaksi sen jälkeen. Eli mitä aikaisemmassa vaiheessa ottaa huomioon myöskin ne asiat, mitkä tulee ihan lopussa, niin sitä parempi. Samoin kunttaa yritettiin ottaa talteen epäonnistuneesti. Ei tiedetty sitä, että kuntan laatu maassa on semmoinen, että kun se nostetaan pois, se murenee käsiin sen jälkeen. Se olisi pitänyt varastoja jotenkin järkevämmin. Meillä jää älyttömät määrät sitä tuonne kasoihin, mitä ei enää pystytty käyttämään. Kaikki tommoset jutut. Eli tarkka suunnitelma koko projektista, mutta myöskin varautua siihen, että se projekti elää myöskin sen projektin aikana, totta kai, koska niin kun, sillä tulee yllätyksiä, sieltä löytyy vaikka maaperästä joku iso kivi, jota ei saakaan pois, ja siihen paikalle ei voidakaan tehdä jotain, mitä aiottiin tehdä, siellä täytyy myös varautua siihen, että joudutaan muuttaa sitä suunnitelmaa. Ja niitä yllätyksiähän tulee, se on ihan selvä, eli pitää olla valmis siihen, että joutuu tekemään vähän ekstra tunteja siihen näin, mitä oli ajatellut, että johonkin asiaan menee, että sillä voidaan joutua yötä myöten tekemään, joku valu venyy siellä, joka on hyvin tyypillistä. Siellä tehdään kattoa, tuleekin vesisaa, ei voidakaan avata sitä kattoa, mutta katto pitäisi kuitenkin olla huomenna päällä, mitä tehdään, niin tämmöiset jutut. Mutta voin sanoa, että sitten kun se projekti on tehty, vaikka siellä olisi kuinka paljon taisteluita siellä välillä, niin se kyllä palkitsee.